Mäkin pitää tätä pidentää. Toista joo. Hyvä toista. Mä tota lyhentää.
Milläs kohdalla tässä pitää nähdä vettä? Thank you.
sieltä valot. On nää alkuperäiset valot. On. Ei kun ne olikin maadotusvika, ei tullut katsottua. Säädettiin justiinsa valoja alemmas, niin mun takavalo toimii kyllä. Joo, tota, noi, silloin toi perhana näkee kyllä säleitä. No joo, ei ne toimi. Joo, joo, takavalo. Jäi raapumatta piili. Onko tää rekisterissä? Ei oo. Onko ikinä ollut edes? Ei ole siihen aikaan ollut. Eikä varmaan ole. Saa sen, saa. Ei ole ongelma rekisteri. Onko se tiedusteltu se vaihtoehto? Autossakin enää kiinnonen nousti semmoinen. Joo, niin on.
Tääkin oli vielä niin raskas kyntää, kun tuo pohja kuivaa ja joo. Sitten tääkin on varmaan... Ha ha ha.